Kahden muuttujan yhtälössä yleisimmät muuttujakirjaimet ovat x ja y. Samat säännöt toimivat myös, jos kirjaimina onkin a ja u. Yleensä kahden muuttujan yhtälön voi ratkaista joko laskemalla tai piirtämällä. Ratkaise yhtälö 2x plus y miinus 10 on yhtä paljon kuin 0 muuttujan y-suhteen. Aloitetaan siitä, mitä yhtälön ratkaisussa kannattaa tehdä. Yhtälön keskellä on yhtäsuuruusmerkki. Toinen puoli on yleensä nimeltään vasen puoli ja yhtäsuuruusmerkin toisella puolella on oikea puoli. Kun yhtälö halutaan ratkaista muuttujan y-suhteen, se tarkoittaa sitä, että halutaan vain y yksin vasemmalle puolelle ja kaikki muu oikealle puolelle. Matemaattisesti olisi aivan yhtä oikein, jos saataisiin y yksin oikealle ja kaikki muu jäisi vasemmalle. Mutta matemaatikoilla on vanha tapa laittaa ratkaistava muuttuja aina vasemmalle ja kaikki muu oikealle. Ylimääräiset asiat saadaan pois vasemmalta puolelta, kun tehdään niiden vastakohta. Miinus 10 saadaan pois, kun tehdään sen vastakohta, eli lisätään 10. Matematiikan kielellä lyhin tapa kirjoittaa lisätään molemmille puolille 10 on tämä 2 pystyviivaa ja sitten selitys plus 10. Yhtälön molemmille puolille täytyy aina tehdä sama asia. Laitetaan siis vasemmalle puolelle plus 10 ja oikealle puolelle plus 10. Kaikki muu on kopioitu täysin samanlaisena edelliseltä riviltä. Mitä hyötyä tästä oli? Miinus 10 ja plus 10 kumoavat toisensa. Kumpikaan niistä ei jää enää jäljelle. Oikealta puolelta voidaan yhdistää 0 ja 10. Vasemmalla puolella on nyt 2x plus y. Oikealla puolella on 0 ja 10 yhteenlaskun seurauksena saatu 10. Tämä 2x halutaan pois, joten lisätään molemmille puolille miinus 2x. Kaikki muu on pidetty täysin samanlaisena, mutta molemmille puolille on lisätty ylimääräinen miinus 2x, sekä vasemmalle että oikealle. Taas 2x ja miinus 2x kumoavat toisensa. Nyt lopputuloksena on, että vasemmalla puolella on y yksin. Toisella puolella on kaikki muu. Matematiikan hyvien käytöstapojen mukaan on parempi kirjoittaa vastaus niin päin, että y on miinus 2x plus 10. Tämä on itse asiassa polynomien laskusääntöjen mukaan. Laitetaan x eksponenttien mukaan korkeimmasta pienenevään järjestykseen. Tämähän on x-potenssiin 1 ja tämä on x-potenssiin 0. Vastaus on valmis. Tästä ei pääse tämän pidemmälle. Lopullinen vastaus on y on yhtä paljon kuin miinus 2x plus 10. Ratkaise laskemalla. Toteuttaako piste 4, 1 yhtälön y miinus 2x on yhtä paljon kuin 3? Tämä koordinaattipiste tarkoittaa sitä, että x:n paikalle laitetaan 4 ja y:n paikalle laitetaan 1. Kirjoitetaan yhtälö uudestaan ja laitetaan x:n ja y:n paikalle ne numerot, jotka meille on tässä tehtävässä annettu. Y:n paikalle siis 1 ja x:n paikalle 4. Kakkosen ja x:n välissä ei ole mitään laskutoimitusmerkkiä. Se on aina näkymättömällä musteella kirjoitettu kertomerkki. Kakkosen ja nelosen väliin kertomerkki täytyy merkitä näkyviin. Muuten on sekaantumisen vaara. Joku voi luulla, että se olisi 24. Laskujärjestyssääntöjen mukaan laske ensin kertolasku ja vasta sen jälkeen vähennyslasku. Siis 2 kertaa 4, siitä tulee 8, sitten laske 1 miinus 8. 1 miinus 8 on miinus 7 ja sen pitäisi olla yhtä paljon kuin 3. Eihän se ole. Menikö jotain väärin? Ei. Tämä on ratkaistu aivan oikein. Ratkaisu tarkoittaa sitä, että annettu piste 4, 1 ei toteuta yhtälöä y miinus 2x on yhtä paljon kuin 3.
Jos saat viimeiselle riville jotain aivan järjetöntä, se tarkoittaa, että tämä piste ei toteuta tätä yhtälöä. Jos saisit jotain itsestäänselvää, esimerkiksi 3 on yhtä paljon kuin 3, se tarkoittaisi sitä, että piste toteuttaa yhtälön. Ratkaise sama kysymys piirtämällä. Toteuttaako piste 4,1 yhtälön y-2x on yhtä paljon kuin 3? Piirtämillä ratkaiseminen tapahtuu useimmiten piirtämällä koordinaatisto. Mutta mitä laitetaan koordinaatistoon? Järjestä yhtälössä ensin y yksin vasemmalle ja kaikki muu oikealle. Täytyy siis lisätä plus 2x, miinus 2x ja plus 2x kumoavat toisensa. Jäljelle jää suoran yhtälö. Y on yhtä paljon kuin 2x plus 3. Piirrä koordinaatistoon tehtävässä annettu piste 4,1 ja suora y on yhtä paljon kuin 2x plus 3. Huomataan, että suora ei kulje annetun pisteen kautta. Piste sijaitsee suoran ulkopuolella. Se tarkoittaa sitä, että piste ei toteuta suoran yhtälöä. Kumpi oli helpompi ratkaisutapa, piirtäminen vai laskeminen? Jos tehtävässä sanotaan vain ratkaise, toteuttaako piste yhtälön, saat valita itse, kummalla tavalla ratkaiset. Mutta jos tehtävässä sanotaan ratkaise piirtämällä, sinun täytyy piirtää koordinaatisto. Ja jos sanotaan ratkaise laskemalla, sinun täytyy tehdä laskutoimitukset.